Vuosi 2022 jää historiaan maailmanpolitiikan myllerryksestään. Venäjän suurhyökkäys Ukrainaan yllätti ja järkytti. Entä miltä näyttää vuosi 2023? Näin ulkopoliittisen instituutin johtaja Mika Aaltola ennakoi. Ulkopoliittisen instituutin johtaja Mika Aaltola, uskotko siihen, että Ukrainan sota päättyy ensi vuonna 2023? Toivon niin. Tietysti sodat päättyy vähän eri tavoin ja toivon, että Ukrainassa päästään siihen vaiheeseen, että konflikti on sen verran jäätynyt, että siellä voidaan jälleenrakentaminen ainakin osissa Ukrainaa aloittaa. Mutta toisaalta sota myös kroonistuu helposti ja Venäjällä on tämä kroonistuminen vasta alkamassa, eli maa on kääntymässä tämmöiseen puolifasistiseen soturikulttiajatukseen, jossa Venäjän voimaa mitataan kyvyllä valloittaa naapurimaiden alueita, niin se prosessi ei pääty ensi vuonna, vaan se oirehtiminen jatkuu kenties vuosia, ainakin Putinin ajan jakson Venäjällä. Minkälainen tilanne on tästä vuoden päästä? Voisitko vielä kuvata? No, jokainen vuosihan tässä vähän on alkanut niissä merkeissä, että todennäköisesti vuosi on huonompi kuin edellinen, ja voisi sanoa, että tämäkin vuosi alkaa. Vaikka siellä on toivon pilkahduksia, niin kuten sanoin, niin se pahin on vältetty, että Venäjä olisi vallannut Ukrainan, nielassut Valko-Venäjä olisi nyt Itämeren rannikolla, Mustalla merellä, koko alue olisi epävakautunut. Tämä on vältetty, eli siis tavallaan siinä suhteessa ollaan aika paljon paremmassa tilanteessa kuin oltaisiin oltu, jos nyt saataisiin hermoilla Venäjän seuraavia siirtoja ja dominoitten kaatumista. Mutta toisaalta Venäjä on lähtenyt tielle, josta on vaikea palata, ja sen rationaliteetti, sen kyky niin kuin arvioida asiaa järkevästi ja vetäytyä Ukrainasta, kun on saanut siellä näpeilleen, niin on rajallinen. Venäjä näkee sodan olemuksellisena. Ja tätä kautta se tulee varmasti jatkamaan näitä ponnistuksia Ukrainan suhteen ja muutenkin lännen suhteen. Eli täydellisesti sota ei ole ohi ensi vuonna? Ei ole. Siis sellainen ei ole näköpiirissä. Tietysti rauhasta varmasti koko ajan puhutaan, mutta rauhaan tarvittaisiin se, että tolkku palaisi Venäjälle, että se kokisi oikeasti olevansa yli venynyt ja yli väsynyt. Silloin oltaisiin ehkä tämmöisessä paremmassa hengessä. Nyt ei ole mikään Helsingin hengen aika, vaan nyt puhaltaa Siperian kylmät tuulet, ja ne puhaltaa todennäköisesti aika pitkään. Jatketaan näitä ensi vuotta koskevia ennusteita. Miten todennäköisenä pidät, että Suomi on Naton jäsen ensi vuonna? No, pidän sitä suhteellisen todennäköisenä, että silloin viime keväänä, kun Suomi hakemuksen jätti, sanoin, että vuosi plus miinus 2 kuukautta, ja vieläkin toivon tämän ennustuksen pitävän paikkansa. Kenelläkään he ei ole kristallipalloa, mutta ei Turkilla ole intressejä kauhean pitkään sitä jarrutella yksin. Unkari todennäköisesti taipuu, kun saa näitä EU-tukia ja paketteja, ja kun joustettiin Unkarin kohdalla tästä korruptiovaateista, niin se edesauttaa tätä Suomen jäsenyyden hyväksymistä. Eli luulen, että kyllä Suomi sinne pääsee de jure ensi vuoden kuluessa, eli sopimus ratifioidaan kaikissa maissa, mutta kaikkein tärkeintä on se de facto, että me ollaan saatu Britannialta, Ranskalta ja erityisesti Yhdysvalloilta hyväksynnät puolustusliitolle Suomen kanssa. Sillä on merkitystä. Suomen status on jo nyt muuttunut. Me emme enää ole sotilasliittoon kuulumaton maa, vaan me olemme sotilasliittoon kutsuttu maa ja osallistumme sotilasliiton kokouksiin tarkkaille jäsenen. No, Unkari on varmaan tässä ensimmäisenä ratifioimassa, mutta milloin Turkki ratifioi? No, kesällä todennäköisesti Suomen ja Turkin vaalien jälkeen saadaan vähän tempoa lisää näihin neuvotteluihin, ja useinhan asiat ratkeaa vähän niin kuin sen erimielisyyksien ulkopuolella olevista asioista, ja se on nippu asioita, jotka liittyy Suomeen ja Ruotsiin. Siinä ei kannata lähestyä pragmaattisesti. Keskeistä on se Suomen kansallinen turvallisuus. Se on se perusarvo. Ja sitten katsotaan, että mitä
miten Turkkiin pitäisi suhtautua. Siinä samassa ei ratkaista mitään kurdikysymystä ja Turkin ihmisoikeuskysymyksiä. Ne on täysin utopistisia ajatuksia. Ratkaisun pitää löytyä tavalla, joka sitten asettaa tämän perusprioriteetin, eli Suomen suojassa pitämisen kaiken keskiöön. Turkilla on omia ongelmiaan ja on ongelmallinen valtio, mutta meidän ei kannata tässä yhteydessä niin kuin ajatella, että voitaisiin ratkaista kurdikysymystä. Se on ratkaisematon eikä liity Suomen NATO-jäsenyyteen. PKK on tietysti oma asiansa, se on terrorilistattu organisaatio ja sen toiminta, rahoitus, ne on asioita, joita Suomessa pitää sitten kitkeä pois. Se vaan on asia, mikä pitää tässä yhteydessä tehdä. Eli Suomen ei kannata lähteä miettimään mitään myönnytyksiä Turkille, vaan olla tässä tilanteessa hyvin ja rauhallisin mielin. Suomen kannattaa olla hyvin ja rauhallisin mielin, mutta totta kai otetaan ja annetaan. Ei neuvottelut ole sellaisia, että ei periksi anneta yhtään mistään. Totta kai annetaan, ja ne saattaa liittyä siis kysymyksiin, jotka eivät välttämättä ole niin kuin neuvottelupöydällä tällä hetkellä. Ne saattaa liittyä Turkin ja EU:n väliseen pakolaissopimukseen, joka on romahtanut, ja ne saattaa liittyä Yhdysvaltojen ja Turkin välisiin suhteisiin. Se on aika monimutkainen vyyhti asioita, ja siinä pitää neuvotteluasenteen olla kunnossa ja myös toimia sitten Washingtoniin tämän linkin aika tehokkaasti, että Yhdysvallat tajuaa puuttua peliin jossakin tilanteessa, mutta ei sekään tule ilman hintalappua, ettei amerikkalaiset sitä meidän puolesta ratkaise ihan huvikseen. Ne tekevät sen ainoastaan niin kuin pakon edessä. Puhutaan lopuksi vähän kotimaan politiikasta. Olet topuutellut spekulaatioita presidenttiehdokkuudesta, mutta voisitko lähteä kansanedustajaehdokkaaksi? No siis vaalit, niin kuin sanoin, olen sanonut monen kertaan, olen puolueisiin sitoutumaton ihminen. Omassa työssäni joudun tukemaan kaikkien puolueiden ulkopoliittista, turvallispoliittista ajattelua. Vaalit tulevat kovin nopeasti. Olen pragmaattinen myös, en minulla ole mitään periaatteellista sitä vastaan, että olisin kansanedustaja tai lähtisin presidentin vaaleihin, mutta pitää pragmaattisesti ajatella, kovin nopeasti tulevat nämä vaalit, ja olen sanonut, että ne tulevat nyt vähän liian nopeasti. Kansalaiset lähettävät kyllä vinkkejä melkein joka päivä sähköpostiin, että näin ja näin tekemällä ja toimien, niin olisi mahdollista laittaa kampanjakoneistoa pystyyn. Mutta kukaan ei ole vielä tätä viisasten kiveä avannut minulle sillä tavalla, että asiat olisi mahdollista, ja en näe näitä vaaleja nyt niin kuin ajankohtaisena omassa elämässäni, että jos joku keksi jonkun hyvän idean, niin mikäpä siinä, mutta sitä ei ole vielä minulle esitetty. Miten tämä nyt on tulkittavissa? Onko kansanedustajaehdokkuus täysin poissuljettu? No kyllä se aika lailla on. Olen sen suoraan sanonut, että vaalit tulevat kovin nopeasti ja tässä on tehtäviä. UPin johtaminen sodan aikana niin on haasteellinen tehtävä jo itsessään. En väheksy kansanedustajan tehtäviä. Ne on tärkeitä ja ei minulla mitään politiikkakieltoakaan ole. Eli kyllä saan jonain päivänä varmasti politiikkakin saattaa kiinnostaa, mutta juuri nyt niin työpöydällä on vino asioita, jotka odottavat, ja kotona on paljon asioita, jotka on niin kuin prioriteetteja omassa elämässä. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitoksia.